sata. Nypin yli vähän vasen täys miinus. Jatkaa kapee, pitkä oikee eri. Ja huomio 5. Nypin yli pitkä vasen nopee älä. Nypin yli pitkä vasen nopee älä. Jatkaa pitkä oikee täys yli 5. Nypin yli vasen helppo 5. Oikee helppo aukee 100. Nyky vasella että täys miinus jatkaa oikee täys. Jatkaa pitkä vasen eri. Aukee 150. Haen nypyn yli. Oikee helppo 8. Ja aukko hämää. Vasen eri ja nypyn yli oikee K sisältä. Vasen eri hämää ja nypyn yli oikee K sisältä. Ja pitkä vasen nopee älä. Pitkä vasen nopee älä. Jatkaa oikee täys ja nyppy ja oikee K kirraa. Oli nyppy ja oikee K kirraa. Vasen K. Jatkaa nypyn yli vähän oikein eri ja huomio. Nypyn yli pitkä oikein nopee alas. 3. Pitkä vasen K. Jatkaa nyppy ja pitkä oikein nopee plus. Oli nyppy ja pitkä oikein nopee plus. 3. Pitkä vasen K kääntyy. Ja huomio 3. Pitkä oikein K aukee risteys. Liukas usko. Oli pitkä oikein K aukee risteys. Liukas usko. Vasen täys yli. 300. Nyppö keskeltä, tosi täys, 150. Vasen täys yli, loiva, 150. Vähän oikee täys, 100. Vähän vasen täys yli, jatkaa oikee täys miinus ja huomio 5. Pyöree pitkä vasen helppo. Aukee, 7. Nyppö keskeltä, pitkä oikee täys, aukee 300. Hae. Oli 300. Hae vasen helppo miinus sumppu. Jatkaa. Oikee täys jatkaa. Nypyn yli oikee helppo aukee 7. Ja pidä vasen helppo huomio 3. Nyppy ja oikee K alas. Huomio nyppy ja oikee K alas. 150. Pitkä oikee täys yli 5. Ja pyöree pitkä vasen eri aukee. Oli pyöree pitkä vasen eri aukee. Roiku. Nyppy ja vasen eri miinus sumppu jatkaa huomio. Oikee K älä yli. Jatkaa huomio oikee K älä yli. Jatkaa pitkä vasen täys. Pidä yli. 5 ja huomio pylväs. Nypyn yli pitkä oikee K. Oli nypyn yli pitkä oikee K. Jatkaa pitkä vasen täys. Aukee 200. Vasen täys loivaa 200. Ja maali pitkä oikee täys miinus. Okei. Sillä alussa vähän tilannetta. Joo, oli, se kapea oli vähän. Meni vähän leveäksi. Joo.